Jep, jep. Soitetaan belgialaista kansanmusiikkia kaikille. Mahtavaa juontoa koko viikonloppuna ja upea viikonloppu takana ja tuhannet kiitokset teille hyvät ihmiset, että te olette ollut täällä. Täytyy sanoa, että perjantai ja lauantai täällä oli vielä vähän enemmänkin ihmisiä kuin tänään on ollut ensinnäkin tietysti haluan kiittää teitä ja sitten tietysti haluan Kari kiittää. Kari on meidän taiteellinen johtaja tässä hommassa ollut ja hoitanut kaikki bändit. Kiitos Kari. Nyt tässä kohtaa tulee tippa linssiin, mutta tässä on niin helvetin hyvää palautetta tullut kaikilta ihmisiltä, että ei voi mitään, mutta olla tietysti tyytyväinen, että tämä meni näin hyvin ja toivotaan kaikki, että täällä olisi edellytykset jatkua vuotuisena tapahtumana, koska semmoinen tarvitaan tälle alueelle ja sille on tilausta. Okei, hyvä. Kiitos kaikille. Tässä kun näitä tapahtumia ollaan järjestetty, niin ollaan niin kuin liikututtu siitä, että saadaan hyvää palautetta ihmisiltä ja sitten tietysti niin kuin ennen kaikkea myös artisteilta, että tuossa kuultiin, että esimerkiksi Blue Cats sanoi tuossa lähtiessään, että ei ole koskaan ollut näin kivassa tapahtumassa, että se on niin kuin meille tärkeää, että kaikilla on hyvä olla itse ja on kiva tulla semmoiseen paikkaan, jossa myös artisteja arvostetaan ja me arvostetaan artisteja, me arvostetaan teitä hyvät ihmiset ja ennen kaikkea vielä iso kiitos meidän henkilökunnalle, joka on oikeasti ollut täällä niin kuin sydämessä mukana. Siellä on kiitokset ja jatketaan tästä ja toivottavasti ensi vuonna taas nähdään. Moi!